Eli mä aloitan nyt kuvaamaan Kamillan kanssa kisavideopostausta. Se auttelee mua kisoissa huomenna, kun se on meillä viikonlopun. Kello on nyt 9:30 ja me ruvetaan putsaamaan varusteita. Nyt on nämä varusteet putsattu huomista varten, että me nyt ruvetaan tässä pikkuhiljaa nukkumaan, että jaksetaan herätä aamulla. Nyt me lähdettiin hakemaan traileria. Nyt on koppi perässä ja kello on 20:09. Ja me lähdetään nyt sinne tallille, missä Inkku on. Nyt on poni kyyvissä ja kohta lähdetään. Mä ollaan nyt ajamassa kisapaikalle ja en saa tarkemmin. Mä ollaan nyt täällä kisapaikalla ja Pini ruppee tässä vaihtamaan, laittamaan varusteita päälle. Suljen silmät, kuvittelen et lennän. Mun täytyy luottaa ja antaa vaan mennä. Vaikka en tiedä, haluatko sä enää. Mut jos sä tahdot, niin kauan tää elää. Vien tän äärirajoille. Mun täytyy luottaa, että nää siivet kantaa. Musiikki kuljettaa, kun koko elämän sille antaa. Rohkeus ei oo sitä, ettei pelota. Vaan en uskaltaa hyppää, vaikee tiedä selviikö elossa. Meni näin rajoille, että mun pääni hajoilee. Tiedän, et mun paikka maailmassa on antaa ääni sanoille. Annan niin kauan, kun sillä on väli. Kävi miten kävi, voittaa, ettei pelkää hävi. Suljen silmät, kuvittelen et lennän. Mun täytyy luottaa ja antaa vaan mennä. Vaikka en tiedä, haluatko sä enää. Mut jos sä tahdot, niin kauan tää elää. Vien tän äärirajoille. Nyt on Inkku tuolla kopissa ja me lähdetään kohta ajamaan poispäin. Siellä poni on.